Joo. Terve. Nythän se alkaisi olla tässä vaiheessa tämä härveli jo. Aika lailla kassaantunut. Vielä pitää tuo teräsuoja hitsata siihen ja valmiiksi asti nippuun. Kyllä tässä nyt tämä tekniikka alkaisi olemaan. Käyttövipu jutut ja sahan käyttäjät ja letkut ja teräketty öljy täytyy vielä laittaa, mutta se tulee tuo pönttö tähän teräsuojaan magneetilla, mulla on ollut se siinä, niin en vielä sitä sitten laittanut. Tuossa on tuo suoja, niin tämä pitää hitsata nämä. Nyt kovempaan sitten valmiiksi. Muistaakseni se siihen kävi aika hyvin, mutta viisaihan se olisi laittaa paikalle ja tökkiä siinä vähän kovempaan vielä ja sitten vasta hitsata kovaa, mutta kyllä mä luulen, että se siihen menee. Joo. Maalailin kaikki tuolta nuoja. Pitihän se purkaa ihan atomeiksi. Joo. Katsotaan tuota tekniikkaa, mikä siinä on se juoni. Joo, tavaraa on pöydällä. Elikkä tästä kahvastahan nyt vejetään sitten ylttys nyt, kun on kamera tuossa välissä. Niin laippa kääntyy sieltä ja sillä sahataan puu poikki ja sitten olisi hankalata tämä. Tästä työnnetään, niin se halakasee ja samalla matto syöttää uutta puuta, kun entinen halakee. Sillä ja sitten tämä on kesken kaikki, niin letkut on tämän näköisiä, menee vähän mistä sattuu. Tässä on venttiili sitten, millä pystytään ajamaan tätä pöytää lähemmäksi tuonne terää. Eli jos tehdään lyhyttä puuta, niin tämä saha on täällä lähellä terää. Ja sitten tuo sylinteri on aina odottamassa tuossa katkaisu alapuolella. Eli se ei ole täällä, kun tällä voi tehdä jopa metristä. 110 isku tässä. Niin se odottaa aina, jos se on ajettu tänne tää katkaisu tänne terälle lähelle, niin se odottaa tuossa alla. Ja jos mä ajaan tätä pöytää tänne, että tehdään pisempää puuta, niin tuo seuraa tuo sylinteri tuolta mukaan. Vaikka ne ei ole tämän pöydän kanssa missään tekemisissä. Tämä sylinteri on kiinteässä tapissa täällä, mutta se tuo hydrauliikka älyää tämän pöydän liikkeen. Että pöytä lähti menemään, niin sylinteri vetäytyy sisään. Sillain se on, jos se nyt sitä ymmärtää. Sitten tähän saadaan terän nosto ja lasku. Siellä on tuota sylinteri jo paikalla, että letkut kun laittaa, niin tähän saa sitten halkaisukoneen sylinteriä säädettyä. Nämä vivut kannattaa tästä tuoda tähän jatkaa, niin pystyy tästä pöydän reunalta sitten käyttämään. Semmoinen. Mennäänpäs tuonne taakse kahtoon, mitä tuo punainen kampi tekee, kun sitä työntää taaksepäin, eli halkaisuliikettä. Joo, eli sehän on tuossa nyt. Ja nyt vetämällä tuonne päin, niin laippa kääntyy ja sahaa. Saha lähtee päälle tuolta, siellä on tuommoinen puolikuurulla.
mikä tuota laittaa sahan venttiilin päälle ja samalla painaa sitten teräketjuöljypumppua, mikä on tehty paineilmasylinteristä. Sitten halkaisuliikkeellä, eli työntöliikkeellä tuolta päin, niin tuossa on tuommoinen vivusto, mikä kääntyy ja siitä lähtee tanko tuonne halkaisusylinterin venttiilille. Niin silloin se älyää halakasta. Semmonen. Sitten samalla sillä työntöliikkeellä, eli millä halaistaan, niin nousee tuosta tuommoinen tanko. Tämä tanko, mikä on koko metri iskun matkalla tässä. Kun tässä liikutetaan tota sahaa päätä, niin sen on tiedettävä joka kohdasta nostaa tätä. Vaikka se ajettaisi tänne, niin se pystyy tästä nostaa. Ja se käyttää tämä tanko sitten tuossa venttiiliä. Noin. Siellä on rätti, kun mä hitsasin tuolta, niin ettei tuo kumi palaa. Se nostaa tätä venttiiliä. Sitten oli tuo saha, missä kohti hyppäänsä. Ja tämä venttiili sitten käyttää tuota mattosyöttöä. Se toimii tuolla vivustolla sitten. Semmonen. Nyt pitäisi tuota kokeilla kohta käyntiin sitä, niin täytyy tyhjentää tankki. Siellä on nyt 7 vuotta vanhat bensat tuolla, niin menisin tuommoisella imuruutalla imasta sen tyhjäksi. Ja laittaa tuoretta bensaa ja sitten täytyy tuo akku tuohon. Sillekin on tuolla paikkansa, mutta mä nyt kokeilen, mä tuon tuohon akuun vaan. Sitten sitä olisi kokeiltava käynti ja katsottava, lähteekö teräketty pyöriin ja mitä tapahtuu. Mutta katsotaanhan sitä sitten.
Joo, sahaa pyörii. Luuli, että tuo kuvaa, kun siirsin tänne tuon kameran, niin eihän se kuvannut. Niin tuo halkaisusylinteri jäi pohjaan eikä palautunut, mutta sille löytyi heti syy tuolta, kun se on maalattu tuo vivusto, niin se on sen verran tahme, että se ei liikkunut. Liikkunut, kun nitkutin sitä halkaisuvivustoa tuolla, niin se alkoi pelaamaan. Tai en ole kokeillut nyt muuta kuin käsi sammuksissa sitä, niin täytyy nyt laittaa kamera tuohon ja se halkaisuasento sitten. Tuosta näkee tuon punaisen kepin ja vähän vastavalo on aina tässä, kun kuvailen. Kokeillaan sitä, rupeeko se pallauttaa tuo sylinteri. No joo, alkaahan se nyt toimimaan. Tässä on mahdollista laittaa toisenlainen kytkentäkin tähän. Kun tuo sylinteri palaa, niin se hiastuu nyt, jos rupeaa sahaamaan samanaikaisesti, niin tuo sahan paluöljy pitää viedä takaisin käyttöön tälle sylinterille, niin se olisi nopea mennä takaisin. Nyt pitää odottaa sitä, että se on niin sanotusti palautunut ja sitten vasta sahaa uudestaan. Se on vähän kuin pilikemasterissa, että siinä otetaan sitä pöytää, ettei sahata pöytää. Niin tässä on vähän sama juttu. Mutta tämän saa kyllä nopeammaksi, jos tuon kytkennän muuttaa niin, että tuo sahan paluöljy menee tälle sylinterille käyttöön, ettei se vaan kierrätä sitä sahassa lenkkiä. Mutta joo, kunhan nyt näinkin toimii. Joo, kokeillaan tuo pöydän ajo vielä tuonne. Elikkä tähän pitäisi tulla sitten metriselle tilaa tähän ennen tehdä.
No joo, nyt siinä on metri. Metri tilloo. En oo kyllä ikäänä tehnyt metrisiä. Ihan sen takia, että niitä on vielä sen jälkeen tehtävä, vaikka ne on metrisiä. Mutta tässä nyt on valmius. Valmius sillekin, että voi halakoon metrisiä. Tämmönen masiin. Saha liikkuu pöydän mukana ja. Halakoma sylinteri älyää seurata tuota pöydän liikettä. Vielä terän korkeuden säätö laitetaan toimintaan siinä ja mitähän siinä oli vielä jotakin piti. Niin, tässä on semmonenkin valmius, tää pystys laittamaan tää akseli kanssa liikkumaan tässä. Eli jos yhteen häkkiin on tehnyt puita, niin pystyy ajamaan tämän. Ja tuo rengas menisi tuonne sisään ja tuolta se tulisi pihalle. Eli silloin tää runko liikkuu, niin sillä pystyy tekemään niinku kahteen häkkiin vierekkäin. Ja pystyy niinku kuljetinta siirtämään tällä koneen rungolla. Semmonen. Se on sylinterille paikka tuolla. Joo, mutta kuhan nyt saisi puita tehtyä tällä joskus. Joo. Mutta tämmösiä kuviin täältä. Tunnelma on aika lämmin, kun on aika ukkoskelia ja semmonen oikein painostava. Äsken vähän jyrähtikin tuolla jossain. Toivottavasti ei tuu mitään kovaa ukoilmaa, kun ei se oo mitenkään mukavaa. Joo, mutta palataan taas. Katsotaan sitten, jos joskus puruakin lentäisi tästä koneesta. Se on moro.